Hei, tässä tulee kirjavinkki nuorille. Annika Lyttär, Kodittomien kaupunki. Lilja on 15-vuotias ja hän syntyi vuonna 2035. Aikoinaan hän täytyi perheensä kanssa muuttaa pois Helsingistä, koska Helsinki jäi veden alle. Mutta nyt Lilja on kuitenkin kuullut huhuja, että Helsingissä voisikin asua. Siellä ei ole enää vain vettä. Joten Lilja päättää karata kotoa ja mennä katsomaan, onko huhu todellakin totta.